tuolta Kuopion musiikkikeskukselta ja kaupunginorkesterilta toivottaa Atso Almila ja hyvää uutta vuotta. Merry Christmas. Not only Chauvin. Hei, joule ja hyvät vanhasta löppu. Hyvää joulua. Erittäin hyvää joulua kaikille asiakkaille. Tervetuloa ensi vuonna uudestaan. Merry Christmas! Hyvää joulua, vesela koleda, kala Kristujina. Счастливого Рождества! Oikein hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta! Hyvää joulua! God jul! Feliz Navidad! Hyvää joulua! Nalegane dir! Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Hyvää joulua kaikille meidän ihanille asiakkaillemme! Hyvää joulua! Joyeux Noël! Krăciun fericit! Su șventom kalėdom! Hyvää joulua! Musiikkikeskuksen tekniikalta! Kaikille oikein hyvää joulua ja vuodenvaihdetta! Tavataan uudestaan musiikkikeskuksessa pian!